Valtaosa Pirkanmaan päävoitoista, lähes 150, on osunut Tampereelle. Näinhän tietysti on, koska kaupungissa asuu yli 250 000 ihmistä. Kaiken kaikkiaan Pirkanmaa on päävoittojen yhteenlasketussa euromäärässä maakuntien väkilukuihin suhteutettuna 15 onnekkain. Silti maakunta on toisella tavalla harvinainen ja onnekas. On käynyt nimittäin niin, että sen kaikkiin nykyisiin kuntiin on osunut vähintään yksi loton päävoitto. Pirkanmaan Kuhmoisista löytyvässä Isojärven kansallispuistossa elää muuten myös Kanadan kansalliseläimiä, eli Kanadan majavia. Kuhmoinen on päävoittojen kappalemäärässä väkilukuihin suhteutettuna maakunnan onnekkain kunta. Tunnetuin Ruovedellä asunut henkilö lienee Akseli Galeen Kallela. Ruovesi on myös päävoittojen yhteenlasketussa euromäärässä väkilukuun suhteutettuna maakunnan onnekkain kunta.